Just päättyi ottelu tuossa noin niin Norja vastaan. Miltä nyt tuntuu? Oliko hyvä peli? No ihan hyvä. Alku vähän oli hyvä, mutta sitten toinen erä oli vähän heikompaa. Mutta me noustiin siis hyvin. Eka match versus on, niin tää on hyvä. Tässä on hyvä aloittaa. Yes. Miten tota noin, niin puolustus on aika tiukkaa teillä kyllä, että hyvin veritte senkin suhteen, että en päässyt Norja kauheasti ainakaan niskan päälle. No ei päässyt, me koko ajan oltiin joholla ja annettiin hyvä puolustus kun kolmanteen erään, niin päästiin siksi hyökkäämään ja tekemään omia hyviä asioita. Joo. Miten sun mielestä sun oma peli kulki? No ihan hyvin, auto joukku, että mahdollisimman parhaalla tavalla, että tästä lähtee. Yes. Hei, kiitti paljon. Kiitos.